No niin, hellurei taas. Nyt mä cruisaan sisällä, vaikka en mä tiedä edes saisiko, mutta kai. Siis mulla on nyt tämmönen cruisari. Ja mä ostin tän eilen. Mä katon nopeasti mikä päivä eilen. 2. päivä kesäkuuta oli eilen. Ja mun synttärit on 14. päivä. Jee. Elikkä ei pitkän ajan päästä. 10 yön päästä ehkä. Mutta, no niin, et nähdään tän. Nyt mä cruisaan! Wiiu! Sitten takaisin. Jee! Wii. No niin, tämä video oli tässä. Me nähdään ensi videossa. Ja mä en tiedä mitä sitten ensi videossa on. Mutta se olisi sitten moikka!